Täällä sitä ollaan. Oikokadun työmaalla ollaan täällä. Kuten näkyy, minä kuvaan itteeni naamasta. Että näin. Täällä on työmaata, niin kuin näkyy. Tuolla on traktori käynnissä, kaivuri käynnissä ja taas on joku Pekka Saukkonen. Joku huruukko on tullut minun luo kanssa. Menee satamaan tuo huruukko. Se käy joka päivä satamassa, se tykkää oleskella siellä. Riippuu mitä tuttuja. Nyt se pitää niinku vääntää, mihin suuntaan tässä pitää. Se näyttää, ei se tuonne voi ainakaan mennä. No jos me kääntyy tuonne. Päästäänkö tosta? En minä vittu tiiä. Ei itse se sama asia. Teet se töitä. Pääsit se viikonloppuna tästä. Ai saatana. Voisit se... Hiljakaivinkone. Aika paha. Mistä me päästään? Tuota. Pitääks me mennä tästä tien yli? Pääseeks? Ajaa! Kyllä tässä saa mennä. Ei tästä autoja voi kulkea. Linja-auto pas. Ja pinkki pas on tuolla. Niin on, tuolla. Ja pinkki, toinen pinkki näkyy. Oota. Onko se minulle 8? Sovitaan, että se on minulle 8. Onko se minulle 8 pinkki? Juho, 13. Nähkö tuolla? 8 pinkki, kyllä. Postin tuo joka pateseen. Postin tuo pate joka sen luo. Pinkki tuolla. Tulee vai? 9 pinkki. Tuossa ihan lähelläkin on pinkki. 9 pinkki. Kun laulaa lintukuoro, silloin Pekka onnellinen on. Oppasi automaatti pas. Näetkö pas? Se näen pas. Yhden ilman auto. Betoni auto huomaa. Pinkki tuo näetkö? Tuolla pinkki tuolla. Niin kyllä, sit minä lopetan. Pelakoski. Pekan koski. Sit siinä näkyy tuokin nostuneen, huomaatko? Pinkki tulee tossa, se on 9 pinkki. Käännyt se kohta 7 tuonne. Tiiri, tiiri, tiiri. Silloin Pekka onnellinen on. Aivan. Me mennään nyt vähän laittomasti. Ei se helvetti oo ainakaan. Silloin Pekka onnellinen on. Postiauton tuntee Pekan. Koukaun työmaatakin näkyy. Hyi! Nousemaan. Hyi.
niin, totta kato kuva takana, kun yksi tietty auto meiltä. Näin se lopo. Hyi. Sitten mä yli. Silloin Pate onne. Silloin Pekka onnellinen on. Mikä nyt onkaan? Tässä se oli. Mikä? Ennen saippa-autot aina täällä. Lähet se Soisaloon. Tuo nousemaa tuo. Pikku hiljaa. Täällä ei näkynyt mä. Silloin kun viimeis tästä se otin, ei näkynyt vielä tätä vaihetta, silloin Pekka onnellinen on. Silloin Pekka tosi, tosi onnellinen on. YIT. Se on se rakennusfirma, joka rakentaa. Ja tässä on minun apoteekki. Ja tuossa on hampurilainen. Niin just. Ja nyt olemme City käytävä. Ota näkymätön porukka taja niin. On porukka taju. Ja kukki ahpas. On kukki apas. Ota ja kukki. Tuota niitä se kautta näkyy. Huomaatte, että on pitkä näkymä. Ei enää näy raativo on niin helpolta. Ei näy. Eikä pikkasen. Mutta jos olla sinne ei piiloo. Tuossa on edes tuohon kohtaan tanssiopisto. Ja sinä joo. Näinhän se on. Katsotaan tuota. Ei täyjä tulla saippamerkkiä. Minnehän tossa oli se? Ei joo, siinä pyörin on samas. Voi. Joo, kot pitää varmaan lopettaa, niin saa. Miltä tämä päivä susta tuntuu? Hyvältä. Miltä siusta tuntuu tämä päivä? Ainakin ihan nopeasti se päivä meni. Ja sit päästä se, kun niiden papereissa, niin sit sinä opesi viisastella. Juu, se. Annahan se kommentti siitä, kun mä annoin paperin. Annahan se siitä kommentti. Ai niin joo, se. Kerro nyt se näkymys. No pitää sitä viisastella. Huumoria. Huumoria, juu. Ja tuo takana oleva talo on minun apteekki. Tai siis rakennus, ei tää ollut. Aina nähdään sitä yhtä henki on näin. Pari kertaa, se tunnet sen. Kuka? Töissä. Aivan. Se. Kuka se yksi? Se. Jep. Ei takaa, mutta se toinen. Hyvin lomalla. Ai voi. Ei näy pinkkejä tällä kertaa. Ei näy. Monta minuuttia on mennyt? Nyt kohta on 10 minuuttia. Kävellä vähän. On kaunita kukkia, juu. Mä ajattelin saada sinut tuonne, sopiiko? No juu. Nyt
on jätskikioskinen, toi auki. On jätskikioskat auki. Tuokin on katoppu, kun se oli kuntoon. Kauvassa olikin vähän kysymys. Ja ikkunat on kun... Mitä se tämmöinen rakennus myöhemmin? No niin. Okei. Okay. Niin, niin myöhemmin. Näinhän me on vähän kuumut. Tietyt työntekijät se tähän iso. Tiedät kyllä, ketä tarkoittaa. Tiedän. Sitten sanot, tulkaa siellä käymään. No, sit mennään. Tuossa on päivänä saisi. Niin on. Tuo näkyy nosturi. Niin näkyykin. Ja tuo näkyy remontti, jos kukaan tuonne päin. Oo. Niin. Näinhän se on. Tuo on se, kun sieltä musiikki taisi eli tällaista. Että tällaista, juu. Ja tuolla on Marjanlappeen kirkko. Jota vietään kyllä tuon opuun tuosta tuo työ. Ja sit tuolla on tommoista työmaata ja... Kiitoa, kerrostaloja. Mm. Mutta lopetan vaikka nyt. Mie lopetan nyt.